Kai Meriluoto, komea startti talveen, 2 matsia, komea maalisia voittoja, sulle myös 2 maalia, niin varsin mukava lähteä tästä eteenpäin. Joo, hyvä alku, tosi hyvä alku. Että 2 voittoa, paljon maaleja, se on tietenkin paras tapa aloittaa, ja 2-0 peli, että se on tosi tärkeä myös. Varsin kovaa treeniä olette vetänyt tässä viime viikot monesti 2 kertaa päivässä, niin miten se varmaan ei ihan herkimmillään hyökkäjäkään tässä hetkessä ole? Joo, et kyllä se ottaa koville, että on pari treenit päivässä ja kestää vähän enemmän palautua, mutta kun tekee asiat oikein kentän ulkopuolella, niin kyllä siinä palautuu, ja vaikka vähän paikat jumissa, niin se kuuluu urheilijaelämään. Just näin. Viime kausi lainalla Ilveksessä, jos summaisit tässä kohtaa, millainen vuosi se oli sulle? Tosi opettavainen, sain paljon vastuuta, sitä haettiin, ja sen lisäksi vielä paljon maaleja, tai hyvä määrä maaleja. Ja kasvoin pelaajana tosi paljon. Pelasin itse asiassa aika monta eri paikkaa siellä, niin mulla on sellainen fiilis, että mä niin kuin monipuolistuin samalla siellä. Ja myös ihmisenä kasvoin tosi paljon. Kyllä olen tyytyväinen viime kauteen. Mites nyt muutama viikko tosiaan treeniä takana HJK:ssa, niin kuinka hyvin alkaa tavallaan ajatukset mennä yksi yhteen kollegojen kanssa? Tosi hyvin. Tuossa on pelaajia, kenen kanssa olen ennenkin pelannut. Esimerkiksi Atom tunnen tosi hyvin, että hän on myös japanilainen, niin kuin mäkin. Ja meillä on mun mielestä aika hyvä niin kuin kemia siinä. Ja tietenkin muidenkin pelaajien kanssa on alkaa olla hyvin löytyy sitä kemiaa. Ja kiva olla täällä pelaa niiden kanssa taas. Ei muuta kuin kiitoksia ja tsemppiä jatkoon. Kiitos paljon.